Siinä se nyt on. Mä pelevi siihen isin taakse, että ei vinkku. Tässä ei oo sitten levi kiirettä sen ampumiselta. Varmasti osuu tuohon päähän, ettei se jää kitumaan. Mä ootan, että se rauhoittuu. Pistän piipun tuohon kohti. Ja sitten, ootko nää isin takana? Tuupa vähän tänne päin, että ei vaan pingu. No niin, ja sitten vaan. Siinä se on. Se kuoli. Se ei kitunut yhtään, vaikka se nyt se on ihan kuollut, vaikka se heiluu, kun se osuu keskelle päätä. Vähän raakaa, mutta nämä on semmosia petoeläimiä, että nämä pitää tappaa nämä supikot. Vaikka ne on söpö. Vaikka ne on söpöjä, ne on tosi pahoja. No niin. Supikoira juoksee pakkoon, jos näkisi vaikka ihmisen ja sillä ei olisi edes pyssyä. Voiko ne hyökätäkin? No ei ne, mutta kyllä ne just tuonne sormia tunkee, kun siitä ei vielä ammuttu, niin kyllähän se purree ja kipii. Sä oot jo sanonut.